Täällä on myös Kids Game tulossa ja sulla on omaa jälkikasvua täällä hallilla ottelutapahtumassa avainrooleissa. Kuvaile vähän, mistä on kyse. No siis joo, toinen joulukuuta pelataan Kids Game ja ollaan haluttu, että lapset, niin kuin nimen mukaisesti, lapset pääsee osallistumaan sen matsin tekemiseen. Ja mun oma jälkikasvu on tietysti vuosien saatossa pyörinyt täällä hallilla aika pienestä ja innostunut tietysti lätkästä. Toinen tyttäristä pelaa lätkää ja he on nyt sitten niinku osaksi siinä kruussa mukana, jota tuodaan tänne niitä nuoria pieniä, osa ei ole edes koululaisia, eskarilaisia osallistumaan ja tekemään tätä matsia. Ja ollaan vähän niin kuin kaikille niille toimintapaikoille haettu tällainen mini-työntekijä myös. Eli siis Amadan kanssa joku soittaa vähän levyjä, tanssityttöjen kanssa on sekä tyttöjä että poikia tanssimassa. Ja meidän kenttäkuuluttaja Jussin vieressä istuu hänen oma poikansa, joka ilmeisesti on syrjäyttämässä isänsä sitten jossain kohtaa ja niin edelleen. Että niin kuin kaikille alueille me halutaan tuoda jonkunnäköinen semmoinen näkökulma sieltä niiden lasten silmistä, että miltä se näyttää ja miten tätä hommaa voisi vähän parantaa ehkä. Jussi, Kids Game tulossa ja sun oma poika hyppää tähän kuuluttajan penkille sen matsin ajaksi. Kuvaile vähän fiiliksiä. No tosi makea fiilis, totta kai yhdessä tulla tekemään tänne niinku hommaa maailman hienointa lätkäshowta. Ja juniori käynyt täällä vähän katsomuspelejä ja fiilistellyt totta kai näitä juttuja, niin tosi makea ottaa se tähän vierelle ja katsotaan mitä saadaan aikaan. Oletko antanut mitään tipsejä sun omalle pojalle tähän kyseiseen pestiin? Ei mä oikeastaan semmosia isompia tipsejä. Viimeksi käytiin täällä vähän harjoittelemaan ja kuuntelemaan, että miltä se ääni kuulostaa tuolta isoista skopeista, kun se tulee. Lähinnä varmaan se, että rauhallisuus ja että jos tulee jotain virheitä, niin he jatketaan vaan. Virheitä on kuulemma tullut jollekin muillekin. Eli viikon päästä sunnuntaina jatketaan Kids Gamein muodossa. Silloin kannattaa tulla paikalle. Meinaan täällä päästetään kirjaimellisesti lapset ottamaan haltuun tämä ottelutapahtuma. Täällä on Dudson Parkia tuolla Kaukalon päädyssä ja on Hevisaurusta on esiintymässä. Tänne tulee CCM:n kikkarataa ja tubettaja S. Jaakko Parkkali hostaa ottelutapahtuman. Eli toden totta on luvassa erittäin erilainen jääkiekko-tapahtuma. Eli kannattaa tulla paikalle ihmettelemään silloin.